Länsi-Rooma tuhoutui tavanomaisen käsityksen mukaan vuonna 476, kun barbaripäällikkö Odovacar syrjäytti Länsi-Rooman viimeisen keisarin Romulus Augustuksen. Mutta itse asiassa tässä on sellainen tapahtuma, jolle on merkitys annettu jälkikäteen ja syistä, jotka eivät oikeastaan kauhean hyvin kestä päivän valoa. Voidaankin sanoa, että Länsi-Rooma ei tuhoutunut vuonna 476, vaan tapahtui jotain muuta. Mutta mitä oikein tapahtui? Tavanomaisen käsityksen mukaan silloin, kun näille tapahtumille halutaan antaa jotain vuosilukuja, on se, että Länsi-Rooma romahti edellä mainittuihin tapahtumiin vuonna 476 ja Itä-Rooma puolestaan noin 1000 vuotta myöhemmin vuonna 1453, kun Mehmet valloittajan johtamat ottomaanit valloittivat Konstantinopolin, joka toki oli tuossa vaiheessa enää vain käytännössä kaupunkivaltio pienillä merentakaisilla alueilla varustettuna. Mutta mitä tuolloin vuonna 476 oikeastaan tapahtui ja miksi on monellakin tavalla väärin sanoa, että se olisi ollut Länsi-Rooman loppu? Kun barbaripäällikkö Odovacar 476 syrjäytti Länsi-Rooman hallitsija, niin kyseessä ei ollut mikään dramaattinen Rooman valloitus, vaan itse asiassa Odovacar pakotti Länsi-Rooman keisarin Romulus Augustuksen eroamaan virastaan. Säilyneiden tietojen perusteella meidän on syytä olettaa, että itse asiassa hän eli elämänsä loppuun asti viettää eläkepäiviä sangen mukavasti. Tämä käsitys siitä, että vuonna 476 Länsi-Rooma olisi romahtanut, niin tämä ajatus tulee vuosikymmeniä myöhemmin esille. 500-luvun toisella vuosikymmenellä konstantinopolilainen Marcellinus historioitsija kirjoitti, että kun Odovacar Goottien kuningas otti Rooman hallintaansa, Rooman kansan läntinen imperiumi tuhoutui. Mutta kun katsotaan tätä tapahtumaa vuoden 476 ja sen jälkimaininkien näkökulmasta, niin itse asiassa kukaan ei ajatellut sillä tavalla, että se olisi ollut Rooman tuho. Siinä, että Odovacar syrjäytti Länsi-Rooman keisarin, ei itse asiassa ollut mitään kauhean erityistä tai dramaattista, vaan tämä ajatus siitä, että Länsi-Rooma tuhoutui, niin se itse asiassa keksittiin myöhemmin, jotta voitiin oikeuttaa toimia, mitä tehtiin 500-luvulla. Kun tarkastellaan sitä, mitä tapahtui vuonna 476, pitää katsoa sekä hiukan laajempaa tilannetta, että myöskin muistella vanhoja ja tarkastella edellisiä vuosia. Nimittäin tämä Romulus Augustus, hän oli itse asiassa itse tällainen vallankaappaaja, ja hän oli kaapannut vallan, mutta ei ollut saanut valtaansa koko läntistä imperiumia. Nimittäin Rooman laillinen hallitsija Julius Nepos oli edelleenkin hengissä, ja hän hallitsi pientä osaa Länsi-Roomasta Balkanin alueella, käytännössä alueita nykyisen Kroatian seudulla. Toisin sanoen Romulus Augustus, joka syrjäytettiin, niin hän oli itse vallankaappaaja, ja hänen edeltäjänsä oli hengissä ja hallitsi osaa valtakunnasta. Tästä näkökulmasta katsoen voidaan todeta, että tämä Rooman päättyminen tuona vuonna on hieman kyseenalaista. Toisaalta sitten jo totesin sen, että aikalaisten näkökulmasta tässä ei ollut mitään kauhean erityistä, että tällainen tapahtui. Ja kun katsotaan vuosia 455-476, niin kymmenkunta roomalaista keisaria oli tuolloin ollut, ja heistä suuri osa oli joutunut nimenomaan tällaisen sotilasvallankaappauksen kohteeksi. Ja 4 tapauksessa keisari oli syrjäytetty eikä välittömästi oltu tilalle nimitetty uutta. Toisin sanoen, kun Odovacar syrjäytti Romulus Augustuksen ja julistautui Italian kuninkaaksi, niin se on oikeastaan tällaista jälkikäteen katseltua, että hän olisi niin kuin julistautunut ikään kuin asemaan keisarin tilalle. Tällainen valtatyhjiö ilman keisaria oli itse asiassa kohtuullisen tavallinen, ja pisin aika ennen tätä Odovacarin toimintaa oli itse asiassa noin 1,5 vuotta. Se oli pidempi aika kuin suuri osa Länsi-Rooman viimeisistä keisareista oli edes hallinnut. Toisin sanoen, tässä tilanteessa, kun Odovacar syrjäytti 476 Romulus Augustuksen, niin
Tämä oli yksi lukuisista Roomaa vaivanneista sotilasvallankaappauksista siinä, että uutta keisaria ei välittömästi nimitetty, ei ollut mitään erityisen dramaattista tai uutta. Ja Roomalla oli myös laillinen hallitsija Julius Nepos, joka vielä hallitsi alueita hiukan idempänä. Tiedostettava se, että mikä toki on antiikin historiaan tutustuneille tiedossa, että ei tässä sellaista dramaattista katkosta ollut. Länsi-Roomahan enemmänkin liudentuu ja katoaa kulttuurisena entiteettinä, mutta ei se ollut mikään romahdus myöskään hallintotasolla, vaikka dramaattisesti tämä tällaisena esitetäänkin. Nimittäin Odovacar ylläpiti suurta osaa tai suurinta osaa tästä Rooman hallintojärjestelmästä, ja hän hallitsi itse asiassa pitkään. Hän hallitsi 17 vuotta, joka olisi ollut keisarillekin jo aika pitkä aika. Rooman senaatti, kun tapasi ja kokoontui aivan entiseen tapaansa, siinä vaiheessa se oli jo kokoontunut lähemmäs vuosituhannen verran, ja tämä jatkuu ilman pahempaa häiriötä. Gootista ei tullut mitään valtakunnan hallintokieltä, vaan latina oli tällaisena niin sodankäynnin kuin hallinnonkin osalta, tai siis armeijan hallinnon osalta, roomalainen laki hallitsi alueita, ja Rooman armeijakaan ei tähän romahdukseen valloittanut. Ja huomioarvoissa on myöskin se, että kun Odovacarin aikakaudella sitten kolikoita lyötiin, niin niissä esiintyi itse asiassa Rooman keisari. Alkuvaiheessa nimenomaan Julius Nepos, ja kun Julius Nepos kuoli, niin vuodesta 480 alkaen Odovacarin kolikoissa esitettiin itse asiassa Itä-Rooman keisarit, jotka hallitsivat Konstantinopolissa. Toisin sanoen, siis valtiollisen propagandan näkökulmastahan kolikot olivat keskeisessä roolissa, niin Odovacar, joka tämän vallankaappaajan Romulus Augustuksen syrjäytti, niin hän alkoi sen jälkeen lyödä kolikoita laillisen hallitsijan nimissä. Ja kun laillinen hallitsija sitten kuoli, niin tosiasiallisesti hän tunnusti sitten tämän Itä-Rooman keisarin statuksen ainakin kolikkojen tasolla. Odovacarin valta tuli päätökseen sitten vuonna 493, kun toinen goottikpäällikkö Theoderic syrjäytti hänet puolestaan. Hän oli vielä menestyksekkäämpi hallitsija ja onnistui sotilaallisella valloituksella ottamaan haltuunsa Balkanilta alueita, Gallian suuntaa, protektoraattiaseman sai myöskin Hispanian provinssin pääosiin, ja suuria jälleenrakennustöitä toteutettiin Roomassa, ja joko Odovacar tai Theoderic itse asiassa kunnosti myöskin Kolosseumia ja järjesti siellä sitten näitä otteluita. Huomaamme sen, että nämä goottikomentajat siis jatkoivat Rooman toimintaa aika lailla ikään kuin olisivat Rooman keisarin tehtävät itselle ottaneet, vaikka eivät sellaisina esiintyneet. Sotilaalliset voitot ja se, että hän sai ensin Italian alueen järjestykseen, palautettua Balkanilla alueita, keskusvallan valtaa ja Gallian suunnalla sekä vahvisti asemia myöskin Hispaniassa, näyttäytyy aikalaisille itse asiassa sellaiselle, että tällainen uusi kultakausi, uusi vahvuuden aikakausi olisi tulossa. Tämä on suuressa ristiriidassa sen kanssa, että jälkimaailma muistaa 476 vuoden Länsi-Rooman romahduksena. Aikalaisille tämä Odovacarin aika ja häntä seurannut Theodericin aika näyttäytyy jopa tällaisena, niin kuin renesanssi on väärä sana, mutta uutena nousukautena, ja ennen kaikkea kaksi pitkäaikaista vahvaa hallitsijaa on todella isossa kontrastissa siihen nähen, kuinka nämä aikaisemmat keisarit olivat olleet heikkoja ja valtakaudet lyhyitä. Valtakunta oli myös keisareiden aikakaudella ollut puolustuskannalla. Nyt se keskusvalta palautti taas sitten näitä aiemmin menetettyjä alueita hallintaansa. Oikein tapahtui. Erittäin olennaista on se, että Odovacarin ja Theodericin aikakaudella Italia keskeinen valtakunta, jonka pääkaupunki oli Roomassa, se vahvistui ja palautti entisiä asemiaan. Idästä katsoen, Itä-Roomasta katsoen, tämä oli hiukan ongelmallista, ja itse asiassa tämä Italian alueen vahvistuminen kulki käsi kädessä idän suhteiden heikkenemisen kanssa. Theoderic kuoli vuonna 526 ja
Itä-Roomassa ryhdyttiin tässä vaiheessa harkitsemaan ja miettimäänkin sitten ja lopulta suunnittelemaan hyökkäystä Italiaan. Palataanpa hiukan taaksepäin. Mainitsin tuossa aikaisemmin tämän Marcellinuksen konstantinopolilaisen historioitsijan. 500-luvun toisella vuosikymmenellä, mitä ilmeisimmin tämän lopulla, hän tässä historiallisessa työssään esitti tämän ajatuksen, että Rooma tuhoutuu 476. Hän kuvaa nimenomaan tätä Odovacaria Goottien kuninkaana, jonka toiminnan seurauksena läntinen Rooman valtakunta tuhoutui. Tämä oli keskeinen ajatus siinä taustalla, millä voitiin idästä katsoen oikeuttaa hyökkäys länteen. Länsi-Rooma oli tuhoutunut, barbaarit olivat ottaneet sen valtaansa. No, mitä muuta hyveelliset itäroomalaiset, Itä-Rooman mahtava Bysantti voikaan tehdä, kun palauttaa taas läntiset alueet roomalaiseen valtaan. Eli tämä käsitys vuoden 476 tuhosta, sillä nimenomaan ryhdyttiin oikeuttamaan Itä-Rooman ekspansiota länteen. Sattumaa se, että Marcellinus oli tulevan Itä-Rooman keisarin ja tuolloisen kruununperijän Justinianuksen luotettu neuvonantaja. Hän kirjoitti tämän kroniikkansa ja siitä tuli monellakin tavalla oikeutus tälle Itä-Rooman toiminnalle. Ja se oli oikein toimiva sellainen. 535 Itä-Rooma hyökkäsi Italiaan. Ja Justinianus, joka tuossa vaiheessa oli Rooman keisari idässä, oikeutti tämän hyökkäyksensä hänen sanojaan vapaasti mukaille, että gootit ovat väkivalloin ottaneet valtaansa Italian, joka oli meidän. Ja he ovat kieltäytyneet antamasta sitä takaisin. Ja joulukuussa 536 Justinianuksen armeija eteni sitten Roomaan ja otti kaupungin haltuunsa. Ja tästä sitten Justinianuksen virallinen historioitsija Procopius kirjoitti puolestaan, että Roomasta tuli uudelleen roomalaisten alamainen 60 vuoden jälkeen. 60 vuotta oli kulunut siitä, kun Odovacar oli kaapannut vallan. Toisin sanoen tämä historiallinen käsitys, jonka mukaan Rooma romahti, niin sitä käytettiin oikeuttamaan tämä hyökkäys länteen ja roomalaisen vallan, tai siis bysanttilaisen vallan oikeutus perustui siihen, että kyseessä oli itse asiassa se, että Rooma palautettiin roomalaisten valtaan ja goottibarbarit sieltä sitten syrjäytettiin. Hyökkäys oli tosiaan alkuun menestys, mutta itse asiassa Italian alueen hallinta osoittautui paljon vaikeammaksi. Sota Italiassa jatkui vuosia ja jatkui aina vuoteen 562. Ja näiden monivaiheisten kamppailuiden myötä itse asiassa Rooman kaupunki oli kärsinyt laajoja vahinkoja, kuten myöskin suuri osa Italiasta. Näissä käänteissä gootit valloittivat Rooman takaisin 546, vain hävitäkseen sen seuraavana vuonna uudelleen. Ja gootit palasivat taas 549, ja 552 gootit ajettiin sieltä pois, ja sen jälkeen gootteja ei Rooman vallassa nähtykään. Roomaan ryöstettiin ja se vahingoittui jokaisessa näissä vallanvaihdoksissa. Samat tuhot iskivät myöskin laajoille alueille Italiaan. Nälänhätä oli erittäin vakavaa. Gootit kun piirittivät vuonna 546 kaupunkia, niin se kärsi todella vakavasti. Ja Rooman väkiluku romahtaa. Itse asiassa nämä loppusuoran kamppailut ovat sellaisia, että näissä nämä tuhot ovat monelta osin todella korkeita. 560-luvulla, kun viimein rauha vallitsee Italiassa, Rooma on hallinnassa jälleen, niin Rooman kaupungin väkiluku on arvioitu, että se on jonkin verran yli 20 000. Ja 560 vuoden tietämillä, jos väkiluku on noin 20 000, niin sitä pitää peilata siihen, että oli tarkoista lukemista mitä mieltä tahansa, niin 400-luvun puolessa välissä joka tapauksessa Roomassa asui sadoissa tuhansissa laskettava määrä väestöä. Ehkä 200-300 000 korkeimpien arvioiden mukaan, jopa 500 000. Mutta oli miten oli, niin tässä noin 100 vuoden aikana lähemmäs 90% kaupungin väkiluku kenties laski.
Ja monet Italian kaupungit kärsivät myöskin, ja itse asiassa monet kaupungit kärsivät vielä tätäkin pahemmin. Milano, joka oli ollut tärkeä kaupunki ja myöhäisantiikin yksi näistä Italian nimimman keskuksista, ja ennen näitä sotia Italian alueen toiseksi suurin kaupunki, niin se tuhottiin 539. Kerrotaan tai säilyneiden lähteiden mukaan, että Milanon koko väestö surmattiin tai orjuutettiin. Itä-Rooma vuoteen 562 mennessä oli palauttanut kylläkin Italia nyt valtaansa, mutta se oli suurelta osin tuhottu. Rooma oli vain kalpea varjo entisestä, bysanttilaisten hallussa toki. Toiseksi suurin kaupunki Milano tuhottu ja laajat alueet kärsineet suuria tuhoja. Sellainen oli tämä Itä-Rooman sota, jolla se palautti sitten Rooman taas roomalaisten valtaan. Mutta tämä oli todellakin se sota ja invaasio, joka tuhosi läntisen Rooman alueet. Odovacar ja Theoderik hallitsivat verrattain kaupungistunutta, verrattain vaurasta aluetta, ei mitään tuhoutunutta erämaata. Näillä perusteella voidaankin sanoa, että ei se länsi Rooma 476 itse asiassa sittenkään tainnut romahtaa. Odovacar syrjäytti vallankaappaajan, tunnusti sen jälkeen laillisen hallitsijan, tunnusti sen jälkeen, kun tämä kuoli, niin Itä-Rooman keisarin aseman, toki tosiasiallisesti koottivaltakunta oli itsenäinen, ja Theoderik jatkoi sitten läntisen alueen vahvistamista. Mutta se, mikä todella tuhosi sitten tämän Länsi-Rooman, niin kun bysanttilaiset 560-luvun alkuun mennessä olivat sitten Italian alueen ottaneet haltuunsa, niin nämä alueet olivat tuhoutuneet. 2 tärkeintä kaupunkia oli tuhottu, toinen täysin ja toinen vain varjo entisestään, ja muukin infrastruktuuri ja muutkin kaupungit olivat kärsineet todella voimakkaasti. Mutta tämä Marcellinuksen ajatus vuoden 476 tuhosta jäi sitten elämään sellaisena tarinana, mihin uskottiin ja haluttiin uskoa. Kerrottiin, kuinka barbaarit olivat valloittaneet. Ja nämä Justinianuksen valloitusretket sitten lännessä sen sijaan, että ne nähtiin siinä, että siinä se kuolinisku Länsi-Roomalle tuli, niin nähtiin itse asiassa jälkikäteen sitten epäonnistuneena pyrkimyksenä yhdistää hajonnutta valtakuntaa ja palauttaa roomalaiset alueet taas Rooman valtaan. Voidaankin sanoa, että sieltä 500-luvun toista vuosikymmeneltä alkaen olemme kertoneet Rooman tuhosta sellaista tarinaa, jota siitä on haluttu kertoa ja muistaa, jolla on oikeutettu se hyökkäys, joka tosiasiallisesti romahdutti tämän läntisen valtakunnan tärkeimmät alueet, ja jolla voitiin sitten kertoa tätä tarinaa näistä barbaarien tulosta, barbaarien uhasta sivilisaatiolle. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa ja taas tässä videoita katsottavaksi aiheen sivusta sitten ja näin.